pussiin mies kaposi, haaveet muassaan. Kuski sieltä lausahti, et vois vaikka avittaa. Hän jää kohta vapaaksi niistä työn kahleista. Voisi olla vaikka avuksi siellä puron varrella. Niin vaihtui maisema ja puut pieneni. Kulkija alkoi aatella, kun Lappi läheni. Et yhdessä vai erikseen, kumpi on parempi? Hän lähtee Kairaan asteleen. Olisi ihan kuski turvaksi. Oli ennen kulta kotona ja hän prinssi uljas. Vaimo hyvä raskaana, mut toisen luona paljas. Tumman lapsen synnytti sinne kotiin yhteiseen. Mies tuosta suutahti, tunne Lappiin murheinen. Näitä mies ajatteli siellä polulla astellessa. Vaimo toisen kanssa vaskoili, kun hän teki töitä tehtaassa. Ei Lappi koskaan pakene toisiin maisemiin, eikä kulta muita ajattele, vaikka ei tulisikaan vaskoiliin. Se keikkui repun hihnassa odottaen puroa, vaikka jostain kiven kolosta olisi hippu tulossa. Polkukaita jalkainalla, siinä oli hyvä kävellä. Kämppä siisi kauemmalla, mies kiitti kaveria. Tuska toi miehen sinne Lappiin ihanaan. Sekä menneisyyden jäänne kaivoi hänen muistoaan. Ei omaa kultaa saanut, vaikka vaskoili kotona. Eikä rakkautta se vaan pysyi kullatta. Sinne päättyi miehen vaellus. Sinne tuntureiden maisemaan. Ja alkoi kullan kaivaus sitä eloaan turvaamaan. Mut ei hän lähde pois, vaikka puro ei antaisi. Mutta sieluun se tarinoi ja on miehen vaskooli. Mitä opimme tästä? Emme mitään, tietenkään. Jokainen päivä on lähtemässä. Se vain odottaa lähtöään. Kaikki on aina vaskoolissa, joka huuhdotaan siitä pois. Ja tunteissa kuohuvissa ehkä uuden vaahdon se toisi.